Solo vi. È la seconda vice. Mitä mä oon tehnyt? Kaikkea mahdollista. Hoitanut karjaa, marjastanut, pitänyt suuria kukkamaita, paljon kasvattanut kukkia. Minulla on ollut kaikenlaisia harrastuksia ja tehnyt kaikenlaista. Mä en oikein muista kaikkia vanhoja asioita, mutta oli mulla sisaruksia ja veljejä ja osa on kuollut ja osa elää jossakin muissa paikoissa. Ja minä en enää harrasta paljon mitään, kun minä en jaksa. Enkä voi kulkea tuon kanssa, kun ei yksin voi mennä minnekään. Mutta tämä on hyvä paikka. Täällä on ruoka ja lämpö ja puhtaus ja mukava henkilökunta. Ei, miksi mun olisi vaikea olla täällä? Ei mulle vaikea olla. Kun en minä kerran kotona pystynyt olemaan ja nuorilla on omat menonsa ja omat työnsä ja sitten kun on näitä hoitopaikkoja, täällä on sitten kaikki. Mitäkö minä kaipaisin? Minä kaipaisin, eli minä varmaankaan kaipaisin hiihtämistä ja juoksemista ja sitten sienestäminen ja marjastaminen oli hauskaa. Ne oli semmoisia, mistä minä pidin. Ja mitähän nyt sitten vielä olisi? Maallahan oli koulumatkat, oli pitkiä ja eikä kulkenut linja-autoja niin kuin nykyisin. Nuoret kulkee autoilla ja linja-autot ja junat kulkee, mutta nythän ei niin paljon. On niin paljon nuorillakin omia kulkuneuvoja. Sitten mä tykkään katsoa kaikkia urheiluja tosiaan, mutta nyt minä en enää sitten niin paljon. Nykynuoriso on yritteliästä, mutta yksi asia minua vaivaa jotenkin, koska on maanviljelystiloja ja nuoret ei halua maanviljelijäksi, koska maanviljelijän tulo on niin olojen mukaan, ei aina tule hyvää satoa ja nuoret menevät kaikki kouluun, nuoret yrittävät kaikki, monet yrittävät vaan maalta pois, nuoret ja lukee ja lukee ja lukee ja sitten maanviljelijän pojat ja tytöt, niin ei, kun ne on lapsesta asti nähnyt sitä, kuinka vanhemmat on lujilla sitten kaikkien kanssa, niin eivät he halua. Eihän täällä mitään ole, mutta onhan täällä muuttunut kaikki erilaiseksi, koska ennen oli armeijahomma, oli torvisoittokunta. Minä en tiedä vielä, kun on teatteri. Ja yksi asia sitten, josta minä en pidä, niin on, että museolla on tosiaan liian suuri valta suojella jotakin vanhaa rakennusta, jolla ei ole mitään arvoja, joka lahoaa ja luhistuu. Minä muistan semmoinen pieni punainen mökki, johon olisi rakennettu jotakin isompaa taloa, niin sitä vaan säästettiin ja sitten se kuitenkin meni niin, että ei ollut enää mitään. Kyllä täällä ennen tapahtui aika paljon enemmän. Sitten minä muistan hauska jutun, kun minä olen ollut taidenäyttelyssä, niin siellä oli jonkun tosiaan, vai joku mä kerron siitä ranskalaisesta, niin siitä oli vaan valkoinen alusta ja sitten mustalla laitettu. Siinä oli sitten paholainen tai piru, mä en tiedä miksi sitä oikein sanotaan, niin semmoinen keppi, missä oli kolme piikkiä, niin minä sitten moitin sitä vähän, niin tämä teatteri-ihminen suuttu. Se oli vähän semmoinen, että hän ei oikein tykännyt, kun minä niin sanon, että kun se oli tosiaan jonkun kuuluisan yhteiskunnastamme. Joo.
En ole oikein osaa sanoa, kun minä en enää ole moneen vuoteen pystynyt tuolla liikkumaan ja olemaan niin. Mutta eiköhän täällä nyt kaikki ole. Ainakin täällä on nyt tämä tosiaan tämä hoitopuoli ja on hyvä sairaala. Mä en oikein osaa sanoa, kun minä en ole tosiaan pitkään aikaan pystynyt liikkumaan minnekään. Ei, minä minä pääsen niin huonosti liikkumaan, niin en minä ole paljon ollut ulkona. Mutta olen hyvä sitten käynyt aina, kun on ollut tuollaisia jotakin tilaisuuksia, niin olen minä siellä ollut sitten mukana, kun olen päässyt. Kuka on tärkein? No ainahan nuo lapset ja lastenlapset, nuo on tärkeitä. Mutta sitten tämä henkilökunta, niin täällä on tärkeitä, että ambulioita ja kun minä tarvitsen niin paljon, kun minä en suihkussakaan pysty yksin käymään, niin siellä pitää olla. Ja sitten täällä on tämä pyykkihomma, ne hoitaa ne ja sitten aina kun tulee niitä, he hommaavat ne likaset pesulaan ja tulee takaisin sitten, niin he kyllä sitten, jos en minä jaksa, niin he kyllä laittavat kaikki sitten tuonne kaappiin. Että täällä on kyllä ihan hyvin kaikki. On täällä. On täällä helppo asua. Jos ei halua olla tuolla, niin saa olla täällä. Mutta minä en näe paljon lukea, kun minulla ei auta silmälasitkaan, vaikka olisin. Mutta sitten mulla on tuo vanha radio, mitä mä kuuntelen. Sieltähän tulee. Mä kuuntelen uutisia ja kaikkia, mitä. En nyt ihan kaikkia, mutta. Hyvin vähän minä tuolla istun missään, koska minä en televisiota katso, niin minä en sitten. Tuo radio on sitten tosiaan hyvä ajankulu.